Moi, mä oon Väinö Kotro. Väinö Kotro Vehkalahden Veikoista. On myöskin hiihtosuunnistaja. Olen 20-vuotias hiihtosuunnistaja, maastohiihtäjä Kotkasta. Muutin tammikuussa Vuokattiin, sillä suoritan tällä hetkellä varusmiespalvelusta Kainuun prikaatissa talvilajien urheilukoulussa. Joten muutto oli aika luonnollista tänne suunnille. Olemme tällä hetkellä Vuokatissa urheilukoulun harjoitusleirillä, joten tervetuloa seuraamaan, miltä mun päivä täällä näyttää. Aamureenit saatu tehtyä, heitettiin pari tuntia hyvää pertsaa tuossa rullaradalle ja vaaralle. Ja nyt lähdetään syömään sen jälkeen unille, että jaksaa iltapäivälläkin vaan pari vielä reinat. Intti alkoi meillä aika rankasti, kun ei oikein päästy treenaamaan silleen, miten normaalista urheilukoulussa olisi pitänyt koronarajoitusten takia. Ja meillä oli aika pitkiä kiinniolopätkiä täällä, mutta nyt sitten kun on nämä kesäkuussa vähän lieventynyt rajoitukset, niin ollaan päästy hyvin tasapainoisesti nyt treenaamaan. Ja tuntuu siltä, että tämä on ihan urheilukoulukin, kun painostetaan tosi hyvin urheilua ja sitten kumminkin myös käydään niitä armeijan juttuja samalla. Ja nyt tuntuu siltä, että tämä on oikeasti aika hyväkin juttu. Hiihtosuunnistuksen puolelta mulla on juniorisarjoista kertynyt 3 Euroopan mestaruutta ja sitten 1 MM-viesti hopea. Nyt viime vuosien aikana on alkanut myös kiinnostaa tuo maastohiihto uudella tavalla ja haluan myös nyt kokeilla siipiä, että miten ne kantaa maastohiihdon puolella. Ja sitten niin kuin haluan just nähdä sen, että miten hyväksi voi kehittyä jo muutaman vuoden päästäkin. Että olisi tavoite niin kuin päästä sinne hyvien joukkoon hiihon puolellakin ja sitten pitää hiihtosuunnistusta siinä rinnalla mukana. Että uskon, että se on ihan mahdollista Suomessakin. No niin, nyt on taas iltapäiväreenin aika ja lähdetään tuonne rullaradalle hiihtää vapaata ja otetaan siihen sekaan vähän suksiketteryyttä, että saa sitten talollakin rintissä taitavasti mennä alamäätä tälle. Ei muuta kuin reenaamaan.
No niin, nyt ollaan saatu treenipäivä paketti ja lähdetään poikien kanssa saunomaan. Ja tietenkin urheilijat ollaan, niin on Zero Kokista ja lähdetään katsoa, ketä löytyy jo saunan lauteet. Tämä urheilukoulu antaa myös hyvät puitteet nyt just keskittyy hiihtoon myös. Ja meillä on tosi hyvä porukka tässä ympärille, että saadaan hyviä reenejä tehtyä koko ajan ympäri vuoden ja puskemaan itseämme eteenpäin. Tässä oli tämä päivä ja nyt lähdetään nukkumaan, että jaksetaan huomennakin sitten painaa kovaa reeniä. Ei muuta kuin öitää.